He looks like he's enjoying himself. Oi! Well in there, mate! It's not easy being the wife of a football player, is it? Champions League palaa ruutuun talvitauon jälkeen todellisilla jännitysotteluilla. Tiistaina Arsenal Ajax, keskiviikkona Manchester United Juventus. Ja hyvää iltaa, hyvät katsojat. Nelosella ennen uskomattomia tarinoita ja rikosraporttia vuorossa ovat myöhäisuutiset sekä urheiluuutiset. Heti käyttövalmis. Radiolinja nopsa matkapuhelinkortti tuli R-kioskille. Arva tieto, 2-1 hinnalla. Kaiken lisäksi lähellä. 'Cause I'm Kun ääntä ei kuulu, vaikka tarvitset apua. Vix Blue. Vix Blue virkistää kurkkua. Nyt myös Vix Blue Active. Mutta ole varovainen. Ne ovat erittäin voimakkaita. Vix Blue ja uusi Vix Blue Active virkistää kurkkua. Nyt R-kioskilta viikon vuokravideo. Kiven kovaa toimintaa. Vaara kulkee kiskoilla. Tämä ja kaikki muut vuokravideot vain 3.20. Kaiken lisäksi lähellä. Hope comes in many forms. Anthony. And if you're lucky, you remember the little moments like this. Onko biologinen terrori-isku mahdollinen? Tiistaina. Myöhäisuutisista hyvää iltaa. Eduskuntaan pyrkii nyt enemmän alle 30-vuotiaita kuin koskaan aiemmin. Nelosen uutisten keräämien tietojen mukaan lähes kaikki puolueet ovat lisänneet nuorten ehdokkaiden määrää. Esimerkiksi Vasemmistoliitossa nuorempaa ikäpolvea edustaa jo viidennes ehdokkaista. Kristillisdemokraattien listoilla nuorten osuus on viime vaaleihin verrattuna lähes kaksinkertainen. On tärkeää, että kun paljon nuoria pääsee sinne eduskuntaan, niin nuoret saa paremmin äänensä kuuluviin ja tulee uusia näkökulmia asioihin, mitä enemmän siellä on niin kuin erilaisia ihmisiä. Tietyllä tavalla se vaatii uskallusta myös äänestää nuoria. Se on helppo äänestää jotain kokenutta, jonka tietää, mitä se tekee. Mutta ehkä nyt tarvittaisiin sitä rohkeutta äänestää nuoria. Mä luulen, että se on rohkeudesta aika paljon kiinni.